Moi. Minä kerron sinulle tarinan, jota kukaan muu koskaan ennen ei ole kertonut. Ota itsellesi mukava asento. Sellainen, josta pidät. Hengitä pari kertaa syvään. Minä kerron tarinan sinulle nyt. Sen nimi on Aaroa ärsyttää. Se kuuluu näin. Aaroa ärsyttää tosi paljon. Häneltä otettiin pädi pois. Aarolla ei ole mitään tekemistä. Yksin leikkiminen, kaikki lelut ja kirjat aivan tyhmiä. Oikeastaan Aaroa pelottaa. Aluksi kotona on kivaa. Syödään herkkuja ja pelataan lautapelejä. Mutta sitten kukaan ei ehdi pelata tai leikkiä Aaron kanssa. Aaro ärsyyntyy, tylsistyy. Ja nyt pelottaa. Tavalliset asiat muuttuvat toisenlaisiksi. Miksi kaikesta tulee tämmöistä? Outoa. Myös kauan odotettu matka kauas mummolaan peruuntuu. Aaro menee sohvalle makaamaan. Käpertyy pieneksi keräksi. Mitäs meidän vauva täällä miettii? Joku nappaa Aaron syliin. Mua pelottaa, kun kaikki on ihan eri tavalla, sanoo Aaro. Lämmin käsi silittää Aaron selkää pitkin. Aaro istuu siinä sylissä, liikkumatta ja ääneti. Ärsyttäminen onkin pelkoa, Aaro keksii. Aaro käy laittamassa ikkunalle vielä yhden nallen lisää, kaikkein vanhimman. Sen, jolla isi lapsena leikki. Nalle kurkistaa ikkunaverhon takaa pihalle. Aaro käy pihalla ja löytää naapureiden ikkunoista uusia nalleja. Ne heiluttavat tassua Aarolle. Kotona juodaan kaakaota ja soitetaan videopuhelu mummolle. Aluksi mummon kanssa jutteleminen jännittää. Kotona puhutaan eri kieltä kuin mummon kanssa. Aaro kysyy, onko mummokin laittanut nallen ikkunalle. Mummo lupaa tehdä niin ja ottaa nallesta kuvan Aarolle. Mummo lukee Aarolle iltasadun. Laulaa iltalaulun, sen, jonka mummo on oppinut omalta äidiltään. Siinä enkelit suojaa siivillään ihmisiä. Amen, sanoo Aaro. Aaroa ei enää pelota, eikä ärsytä. Nalle kainalossaan hän nukahtaa omaan sänkyynsä. Mietin, millaisia ajatuksia tarina sinussa synnytti. Mitä asioita sinä ehkä pelkäät? Mölyäviä ihmisiä, mehiläisiä, pimeää. Oletko koskaan kertonut tarinaa, jossa tapahtuu paljon jännittäviä, pelottavia asioita? Sellaista tarinaa, jota kukaan muu koskaan ennen ei ole kertonut. Ensi viikolla kuulet uuden tarinan. Siihen asti, moi, moi!